että mitä missä yhteiskunnan paikoissa sä käyt normaalisti? Mä ajattelen siis tällaisia verotoimisto, vakuutusyhtiö. Missä paikoissa sä käyt? Käytän TE-toimisto, Kela, sitten vakuutusyhtiö. Joo. Ja verotoimisto kyllä. Joo. Käytkö katsastuksessa? Mieheni. Joo. Autokatsastus. Joo. Joo. Ja myös sairaala. Joo. Vai poliklinikka. Niin, joo, terveyskeskus, sairaala, poliklinikka, joo, kaikki. No entä sitten Digivirasto, Migri? Aikaisemmin käytin Migri-toimisto. Mm. Entäs poliisi? No, kun haluan saada passi ja ajokortti, kyllä, poliisi. Kyllä. Mitähän niitä vielä olisi? Tuossa on ehkä ne kaikista tavallisimmat, mutta niitä on kyllä vielä muitakin. Mutta noista me voidaan lähteä liikkeelle. Missä sun mielestä on vaikea puhua? Vaikea puhua aiheista, joita en käytä arkipäivällä. Arkipäivässä. Joo. Siis, no, poliisilla tai verotoimistolla. Joo, joo. Käyn harvoin. Joo. Siis vaikea puhua. Joo. Ja riippuu aiheesta. Joo, kyllä. Mä ajattelin, että tänään me voitaisiin puhua ehkä verotoimistosta tai vakuutusyhtiöstä. Ne on ehkä ainakin semmosia, mutta tässä on muitakin ja meillä on nyt 2 viikkoa on tämä yhteiskuntateema, niin se voi olla jotakin muutakin, mutta onko sulla ajankohtaisia asioita verotoimistossa tai vakuutusyhtiössä? No nyt ei, mutta aikaisemmin kävin verotoimistoon. Joo. Otetaanko verotoimisto tänään? Okei. Okay. Katsotaas, mulla on täällä varmaan jossakin se auki. Tossa. Joo. Selvä. Täällä on muutamia verosanoja. Ja nyt sun pitäisi kertoo mulle jotakin näistä. Valitse täältä 3 sanaa ja selitä parhaalla mahdollisella tavalla, mitä tämä sana tarkoittaa. Okei. En tiedä, mitä tarkoittaa mätkyt. Okei, sitten se on hyvä sana. Otetaan se. Sä osaat sen kohta selittää, kun mä vähän autan. Se on 1 sana, sitten vielä 2. Pitää valita sanoja, jotka me en ymmärrä. Sä voit valita ainakin 1 sellaisen, jonka sä tiedät. Se, mielenkiintoisempi sanot, joita minä en tiedä. Verokarhu, en ymmärrä mitä tarkoittaa. Joo, okei. Okay. Ja veroilmoitus. Mä. Joo, okei, okay, aloitetaan siitä, koska sen sä varmaan tiedät, mitä se on. Ja. Joo, eli mennään siitä sisään. Eli veroilmoitus, kerro mulle, mikä se on. Veroilmoitus, ehkä se tarkoittaa joku viesti verotoimistolta, veroista. Ja tai mun jos mulla muuta palkaa ja anna
annan tietoa verotoimiston. Verotoimistolta saada viestiä, että mun veron määrä muuttaa myös. Onko oikein? Kyllä, joo. Saan viestin, että mun veroprosentti muuttuu. Joo. Aina jos palkka vaihtuu tai jotakin sellaisia isompia muutoksia siellä on rahamäärässä. Voi olla, että sä saat jostakin ison määrän rahaa ja sitten se vaikuttaa sun koko tuloihin. Käytkö vero.fi? Kyllä. Joo. Mitä sä teet siellä? Jos mä muistan oikein, sivuilta mä sain tietoa veroprosentista, kun olin töissä lehdenjakajana. Mä haluaisin tietää, montako prosenttia pitää maksaa. Joo, kyllä. Ja sieltä, jos sä tarvitset uuden verokortin, niin sitten sä vaan rekisteröidyt sinne sisään ja sä voit laskea siellä itsellesi uuden verokortin. Se tekee PDF:n siellä. Joo. Millä sä kirjaudut sinne? Mitä sä tarvitset, että sä voit mennä sisään vero.fi? Pankkitunnari? Kyllä. Sä tarvitset verkkopankkitunnarit, eli verkkopankkitunnukset, jotta sä pääset sisään. Ja siellä on se suomi.fi-tunnistus. Se on suomi.fi-tunnistus. Eli silloin sä saat sieltä kaikki sun verotiedot ja voit katsoa, mitä on tullut. Ja aika automaattisesti sinne menee informaatiota, mutta jos tulee muutos, niin sitten on hyvä reagoida. Miksi on hyvä reagoida nopeasti? En tiedä. No se on siksi, että voi tulla mätkyt. Mitä tarkoittaa? Joo, eli mätkyt, se on se, jos sinä maksat liian vähän veroa. Sä joudut maksamaan ekstra veroa lisää. Eli viime vuonna maksoit liian vähän veroa, sulle tulee lasku, ensi vuonna maksat 3000 euroa ekstraa verotoimistolle. Selvä. Niin se on mätkyt. Oletko saanut joskus mätkyt? En. Jos maksat liian vähän veroa, sun täytyy maksaa mätkyjä. Joo, se on hyvä, jos et ole saanut. Mutta jos pelkäät, että maksat liian vähän veroa, tulee yllätys, sulle tulee iso palkka monta kertaa ja sä et muista informoida verotoimista, voi tulla mätkyt. Sen. Joo. No kuka kerää veroa? Kuka ottaa veroa? Valtio. Kyllä. Ja kuka on verokarhu? Mä laitan tänne. Täällä sä näet hänen kuvan. Tossa on semmoinen ehkä tyypillinen kuva. Katsotaas. Tuolta mä pääsen nyt. Siinä on herra verokarhu. Oletko tavannut hänet joskus? Ei. Joo. Onko se ihminen, joka kerää veroa? Joo, tai se on se niin kuin ehkä organismi, se on symboli. Se on verosysteemin symboli, on verokarhu. Hän aina tulee, hän on vähän aggressiivisen näköinen ja tässä on varmaan yrittäjä ja siellä on verokarhu aina ottaa puolet pois hänen rahoista.
mutta täällä aika monta kertaa hän on vähän tällainen vihaisen näköinen. Ihmiset eivät normaalisti tykkää paljon verokarhusta. Verokarhu tykkää paljon ihmisistä, mutta ihmiset eivät tykkää hänestä. Joo, eli siinä oli sulle nyt kolme uutta sanaa, tai oikeastaan yksi vanha ja kaksi uutta. Mätkyt ja verokarhu. Ne voi muistaa. No, täällä on vähän lisää verojuttuja. Ja katsotaas, me puhuttiin jo tuosta veroilmoituksesta ja sitten, missä sä teet normaalisti veroilmoituksen? Teetkö paperille vai missä? Hyvä kysymys. Ehkä, en muista, ehkä sain paperia postitse. Ja sitten täytin ja lähetin takaisin postitse. Onko siinä iso työ? Täytyykö paljon tarkistaa ja kirjoittaa? No, mun perheessä ei. Joo. Ei vielä. Joo. Nykyään se on aika hyvä. Nykyään kaikki systeemit, kaikki organisaatiot, ne kommunikoivat. Sinne tulee paljon informaatiota suoraan. Esimerkiksi työpaikalta tulee sun palkka, informaatio, paljonko sä maksat veroa, automaattisesti tulee sinne. Ei ole paljon, mitä tarvitsee täyttää. Mutta on juttuja, mitä on hyvä. Mä voisin itse asiassa, no katsotaan ensin, että tiedätkö sä näitä sanoja, että mitä sinne olisi hyvä laittaa. No tuossa mä voin sanoa, että mä täytän veroilmoituksen internetissä verkossa, siellä vero.fi-palvelussa. Mä en normaalisti lähetä paperia, vaan mä menen sinne verkkoon ja täytän sen siellä, mutta voin myös lähettää sen paperilla. Mutta ei ole mun suosikki homma. Minusta se on tylsää. Millaista sinun mielestä se on? No, vaikea sanoa, mutta... Mutta mitä tehdä, joka voisi tämä se? Pakollista. Se on pakollista. Joo, se on pakollista. Onko se sun mielestä tarpeellista, tärkeää? No tärkeä. Tärkeä ihmiselle, jotka ostivat talo esimerkiksi, vain mikä tilanne vielä voi olla, jos pitää vähentää veroprosenttia. Joo, tulee joku muutos, vaihtuu työpaikka tai on joku, esimerkiksi lapsi syntyy tai menee naimisiin tai ostaa talon, joku muutos elämässä, niin täytyy tarkistaa vero, koska voi tulla iso yllätys, jos ei tarkista. Kyllä. Täällä on tällainen lause. Mä laitan sen vähän isommaksi. Mä en tiedä, näkyykö se sulle hyvin. Mä vähän vielä isonnan tässä. Mä saan kotitalousvähennyksen aurinkopaneelien laittamisesta mökillä tänä keväänä. Mä saan kotitalousvähennyksen. Mikä tää tämmönen on? Oletko kuullut? Mä laitan aurinkopaneelit mökille ja mä saan vähennyksen. Mä saan kotitalousvähennyksen. Siis tarkoittaa, että sun veroprosentti on... Joo.
Joo. Tai no se ei oikeastaan, se veroprosentti ei vähene, mutta mä haen täältä sulle. Täällä on Beginner kakkosissa, on vähän kuviakin siitä, niin otetaan täältä. Mä näytän, mikä toi vero tai kotitalousvähennys on, koska se on aika hyvä juttu. Mä esimerkiksi, kun mä laitoin mökille aurinkopaneelit, niin mä saan siitä, tossa on verokarhu, tossa. Eli kun mä teen remonttia, esimerkiksi mun kotona tai sitten mä teen mökillä remonttia, niin jos siinä mä ostan jotakin palvelua, jos siinä on työtä, siinä voi olla esimerkiksi yksi remonttimies tulee ja asentaa aurinkopaneelit tai sitten tekee kotona remonttia tällä, niin työstä mä saan 50% pois. Eli se on ihan hyvä juttu, koska se voi olla 1 000 euroa, 1 500 euroa. Nyt se on vähän pienempi kuin tämä nykyään. Se vähän muuttui tänä vuonna, mutta mä saan sieltä vähennystä. Eli se on aika hyvä juttu. Kotitalousvähennys menee pois verotuksesta. Eli kerro mulle omilla sanoin, mikä on kotitalousvähennys. Mikä se on? Jos mä tein jotain kotona, joku työ kotona. Joo. Ja tämä asia auttaa vähennämään energiaa tai vettä tai joo. Jotain. Pitää ilmoittaa verotoimistoon ja sain vähennys. Joo, saan vähennystä veroissa, kyllä. Mutta ei tavarat. Eli ei se materiaali, vaan vain työ. Vain työn osuudesta voi saada tällaista, mutta se on aika hyvä. Teetkö sä töitä kotona? Minä. Joo. Teetkö jo? Joo. Sitten jos sä teet töitä kotona, niin sä voit laittaa sun verotukseen tällaisen kuin työhuonevähennys. Mm-hmm. Oletko kuullut? Joo, kuulin. Joo. Eli se on sellainen summa, sä voit laittaa sinne, koska sulla on pieni toimisto kotona. Jos olet 100% kotona töissä, se on esimerkiksi tämä 760 euroa. En ole varma, onko se tänä vuonna sama. Tai jos sä teet vähän töitä kotona, niin sitten sä voit hakea 380 euroa tai 190 euroa. Niin se kannattaa kokeilla, koska nyt monet tekee töitä kotona. Mutta se on normaalisti sitten, kun se on säännöllistä ja pitkän aikaa. Eli ei jos se on esimerkiksi yksi kuukausi, niin sitten ehkä ei saa sitä. Ja sama juttu, jos sä tarvitset sun työssä tietokoneen, internetin, niin voit kokeilla, saatko verotuksessa vähennystä. Selvä. Joo. Eli se oli toi kotitalousvähennys. Saat vähennyksiä. No sitten täällä on tällainen sana kuin veroehdotus. Veroehdotus. Mikä se voisi olla? Onko se tarjous verotoimistolta? Joo, aika hyvä. Joo. Kyllä, se voisi olla tarjous verotoimistolta. Mitä he ehdottavat? Mikä on heidän idea? Eli juuri se paperi, joka tulee sinulle kotiin, niin se on heidän ehdotus. Mm-hmm. Joo. Muistatko jo, mikä oli toi mätky? Joo. Muistan. Ja
Mutta en tiedä, miksi verotoimisto haluaa tarjota jotain. Miksi se ehdottaa? Joo, miksi toimisto ehdottaa? No se säästää aikaa, eli siellä se on juuri se, että koska automaatio kerää niitä tietoja, niin se on vain se, mitä se automaatio on kerännyt niitä ideoita, eli se on ihan vain pelkkää statistiikkaa, ja sitten se tulee sinulle, mutta ei siellä ole mitään ekstraa, eli sinun itse täytyy lisätä sinne kotitalousvähennys ja sitten työhuonevähennys, ja jos sulla on matkakuluja esimerkiksi, onko sulla matkakuluja? No ei ole. Joo. Matkakulut on yksi sellainen, mikä voi olla, että se menee, jos työpaikka ei maksa matkoja, niin sitten voi olla, että verotuksessa voi ottaa kilometrejä pois, jos on matkatyö. Tarkoittaako, että se on vain muistutus ihmisille? No se on oikeastaan, siis sä tarkoitat toi veroehdotus. Se on oikeastaan, no joo, se on muistutus, tai se on se paperi, että tarkista tämä, onko tämä totta. Ja usein ei tarvitse muuttaa mitään. Eli se on vain tarkistus sinulle. No, mitä sä tarvitset verotoimistosta, jos sä saat työpaikan tai vaihdat työpaikkaa? Pitää saada verokortti. Kyllä. Se on verokortti. Milloin sä sait sun ensimmäisen verokortin? Kun tulin Suomeen. Joo. Tuliko se heti ensimmäisenä vuonna tai muistatko, milloin se tuli ekan kerran? Ehkä joo. En muista. Joo. Se on, siitä on jo vähän aikaa. Tehdään pieni dialogi. Nyt sä menet verotoimistoon ja sä olet aloittanut päätyön lisäksi sivutyön. Ja jos sä et käy verotoimistossa tai jos sä et printtaa sieltä sivuverokorttia, niin sun veroprosentti voi olla 40%. Ja sä haluat saada uuden verokortin. Ja sulla on kaikki informaatio paperilla ja sun joulukuun palkka on 3000 euroa. Niin nyt sä tulet, mä olen virkailija verotoimistossa. Mitä tarkoittaa sivutyö? Se on niinku ekstra työ. Sulla on päätyö ja sitten sulla on sellainen ekstra työ siinä sivussa. Aika hyvä palkkainen ekstra työ. Selvä. Joo. Oletko valmis? Joo. Okei, hyvä. No niin, päivää. Päivää. Mä sain sivutyötä ja haluan maksaa veroa vähemmän. Voisitko auttaa mua? Joo, voidaan laskea sulle uusi verokortti. Onko sulla kaikki tiedot sun aikaisemmista maksuista ja veroista? Kyllä, mulla on kaikki tiedot. Ja arvioin mun tuloksi sivutoista 3000 euroa. Joo, okei. No, tässä onkin tosi hyvät tiedot. Milloin voin saada verokortteja? No, sä voit saada sen ihan saman tien tässä. Lasketaan nyt näiden tietojen mukaan. Onko sulla jotakin muita muutoksia? Näyttää siltä, että sulle riittäisi nyt 32% veroprosentiksi. Miltä se kuulostaisi? Kuulostaa hyvältä. Okei, joo. No,
mitäs muuta? Ei muuta, kiitos teille. Joo, no sitten mä printtaan sulle nämä molemmat muutosverokortit. Sä saat sun päätyöhön toisen verokortin ja sitten sä saat sivuverokortin myöskin tähän. Nykyään ne onkin oikeastaan niin kuin yhdessä. Kiitos teille. Kiitoksia ja ole hyvä. Kiitos. Mä oon sekoitus päässä. Joo, joo, mä voin näyttää sulle. Mulla oli tässä tämä toinen. Mä en myös ihan ehtinyt seurata sitä kunnolla, mutta tossa on yksi mallidialogi siihen. Eli siellä hän kysyy varmasti sun aikaisemmat tulot ja aikaisemmat tiedot. Ja sitten sä sanoitkin hyvin, että sä oot arvioinut, että 3000 verotuloja tai sivutuloja tulee. Me laskettiin ne. Ja sitten tuossa ehkä viimeisessä repliikissä olisi voinut sanoa jotakin vielä vähän enemmän, mutta siksi mä kysyin sulta sitten, että olisiko sulla jotain muuta, mutta ei siihen välttämättä tarvitse. Kyllä se ihan riitti tuo, mitä sä sanoit. No niin, sitten katsotaan täältä vaikka, otetaan sulle pari tilannetta ja sit saat vielä pienen tarinan kertoa. Sä olet nyt toi numero 3, sä olet nyt saanut tosi isot mätkyt. Voi olla, että sun täytyy maksaa 4 000 rahaa. Ja se on vähän liian paljon. Sä et voi maksaa sitä kaikkia ihan heti yhdessä erässä. Mitä sä sanot? Okei. Okay. Ja mä tulen verotoimistoon. Sä voit ajatella, että mä olen nyt virkailija verotoimistossa. Okei. Okay. Moi. Haluan kysyä mätkyjen maksamisesta. Mm-hmm. Mä sain isot mätkut ja en voi maksaa yhdessä edessä. Ja haluan tietää, voinko maksaa verot takaisin edessä. Ehkä voin maksaa 2 edessä. Vaikkapa 2 erässä. Joo. Esimerkiksi 2 erässä. Tai voinko maksaa ne osissa, voinko maksaa ne vaikka 2 erässä. Se on ihan hyvä. Se on ok. No sitten sun tilinumero on väärin. On ongelma, koska sun mielestä olisi ihan kiva saada ne verot sun tilille. Sä haluaisit korjata virheen sun tilinumerossa. Mä olen sama virkailija. Mitä sä sanot? Tarkoittako, että mä sain veron palautus toisesta ihmisestä? Sä saat sun oman. Nyt on toinen tilanne, eli nyt sä olet maksanut liian paljon veroa, niin sä saat veroa takaisin. Sä saat veron palautusta. Aha, ymmärrän. Se on positiivinen asia. Okei, ymmärrän. Joo. Moi, olen saanut veron palautusta, mutta on yksi ongelma, koska minun tilinumero on väärin. Ja voimmeko korjata tämän asian? Joo. Joo. Kyllä, eikä muuta tarvitse sanoa. Eli mä olen saanut veron palautusta, mutta siinä on ongelma. Mun tilinumero on väärin ja voimmeko korjata asian tai miten voimme korjata asian? Tiedätkö miten? No ehkä verotoimiston työntekijä korjata tilinumeroa. Varmaan jos sä fyysisesti menet verotoimistoon, niin he varmasti korjaa sen siellä. Mutta
sitten sama paikka, se vero.fi. Sä voit kyllä sinne mennä ja kirjautua ja vaihtaa. No nyt sä saisit vielä yhden tehtävän. Sä saisit kertoa sun ensimmäisestä verokortista tai sitten käynnistä verotoimistosta. Jos muistan oikein, niin et ole ollut yrittäjänä vai ootko ollut? Ehkä B. Mm-hmm. Ensimmäinen kerta verotoimistossa. Mm-hmm. Joo, okei. Okay. Hyvä. Eli se voisi olla sellainen tehtävä ja sitten sä voit, ei tarvi automaattisesti näitä kysymyksiä, mutta ne voi olla sulle semmoisia apukysymyksiä, niin pieni tarina, ole hyvä. Kun olin ensimmäinen kerta verotoimistossa, sain tosi hyvä palvelu. Siellä ei ole jonoa ja sain paljon tietoa virkailijilta. Me puhuimme suomeksi, mutta toimiston työntekijä puhui tosi selkeä ja mä ymmärsin kaikki. Se on tosi tärkeä, koska mulla oli tärkeä kysymys verosta. Ja kyllä sain apua Janalta ja ymmärrän, montako mun pitää maksaa veroa. Se oli tosi hyvä kokemus. Joo, tosi hyvä. Mitä kieltä te puhuitte siellä? Suomeksi. Joo. Oliko se, osasitko sä jo hyvin suomea silloin? En. Joo. Onko se sitten helppo, kun siinä on numeroita ja prosentteja? Et vaikka ei ole välttämättä sama kieli, niin onko helpompi operoida numeroiden ja prosenttien kanssa? No joskus vaikea, mutta jos työntekijä yrittää puhua selkeästi ja tarvittaessa kirjoittaa kaikki numeroita. Joo. Joo. Helpompi ymmärtää. Joo, sulla oli hyvä virkailija silloin. Tosi hyvä. Hienoa. Hyvä. Hei Iina, kiitos kun tulit mukaan. Onko sulla jotakin, mitä haluat kysyä tänään? Joo, haluaisin kysyä, mikä ero mun jäsenustaso ja special taso? Sä näet vähemmän. Eli sit jos mä tarjoan siellä jotakin sellaisia ekstra tunteja, jotka on spesiaaleille, mä joskus tarjoan niitä vain spesiaaleille ja joskus mä tarjoan niitä talk ja sitten conversation porukalle. Eli siellä voi olla siellä spesiaalissa voi olla sitten enemmän tunteja, mutta tällä hetkellä mulla ei ole aikaa tarjota enempää, niin sä saat kyllä ihan samat tällä hetkellä. Joo. Okei. Okay. Kiitoksia paljon tiedosta. Joo, okei. Okay. Mutta mukavaa viikkoa. Samoin. Moi moi. Joo. Moi moi.